Thank you. Kiitoksia. And we'll try to make this easy for both of us, right? Oikein hyvä, että tehdään helpoksi meille molemmille. Great. I appreciate that. Thank you. How do I know you're saying the same thing I'm supposed to be saying? It's faith, right? Maybe they have two good sermons today. Two great sermons. Hopefully, maybe your sermon might be better than my sermon. Satisfied anyways. Now, my name is Timothy Witt. I'm a pastor back in Virginia. Olen Virginiasta, Timothy-niminen pastori. Jackson's 23. I'm 52. So Jackson oli 23, minä olen 52. And I'm a bit more. Yeah, a bit more. I got that. I caught that. But like him, he's married. But I've been married for 25 years. Olen ollut naimisissa 25 vuotta, siis olen naimisissa niin kuin Jacksonkin. Yep. I have 2 children. 2 lasta. One, my son is 18. Poika on 18. Freshman at Liberty University. Hän on aloittanut juuri yliopistossa. My daughter is 16. Tytär 16-vuotias. And ready to drive a car by herself. Ja ajaa jo autoa yksin. Stressful. Se on todella stressaavaa. But God's been good. We have a church that's about 7 years old. Meillä on 7-vuotias seurakunta. And we meet in a local high school in our area. Kokoonnumme paikallisessa sairaalassa. Hospital. High school. High school. There you go. Kokoonnumme koulussa, yläasteen koulussa. Unohtakaa se sairaala. I speak, but sorry. We should meet in a hospital. Yeah. Maybe that's the inspiration of God. This morning, I just want to bring a message that's important to all of us, right? It's 2024, right? 2024. Nyt on vuosi 2024 ja tänä aamuna haluan puhua semmoisesta asiasta, joka koskee meitä kaikkia. Mankind has advanced beyond any other man before. Ja meidän ihmiskuntamme on edennyt kauemmas ja pidemmälle kuin koskaan aikaisemmin. Man is stronger, smarter, and greater than he's ever been before. Olemme vahvempia ja mahtavampia kuin koskaan aikaisemmin. But today I want to just think about there's nothing new under the sun. Mutta auringon alla ei ole mitään uutta. The same challenge that we face today is what we faced at the very beginning. Meillä on aivan samat haasteet tänä päivänä kuin ihmiskunnalla oli ihmiskunnan alussa. Today I want to talk about belief. What do we believe? Puhumme uskosta. Mihin uskomme? Some beliefs lead to new life, to being born again. Jokin usko johtaa siihen, että uudesti synnytään uuteen elämään. But not every belief leads to Jesus Christ. Mutta kaikki usko ei johda Jeesuksen Kristuksen luokse. Some beliefs that man has lead people away from God. Jonkinlainen usko johtaa pois Jumalasta. First, there's a belief that God didn't give us all the facts. Ensinnäkin on uskoa, että Jumala ei antanut meille kaikkia tosiasioita. In Genesis chapter 3 verse 1, ensimmäisen Mooseksen kirjan 3. luvun jakeessa 1. Ja te näette aina ne suomenkieliset sanat tuolta taululta. You can read it, they can read it from there. Okay, cool. So we'll read, "Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, 'Did God really say, you must not eat from any tree in the garden?'" So this belief that God didn't give us all the facts is what a lot of humans today feel like that they are smarter than God. Ja tänäänkin luullaan olevamme Jumalaa viisaampia, eli että Jumala ei ole antanut meille kaikkia tosiasioita. This belief leads people to question God's authority. Ja tämä saa kyseenalaistamaan Jumalan auktoriteetin. Does God have the authority to tell you what to do? Onko Jumalalla auktoriteetti kertoa meille, mitä tulee tehdä? Many people today feel that they have a right to do what they want to do, and God better be okay with it. Monet uskovat tänään, että heillä on oikeus uskoa, tehdä niin kuin haluavat, ja Jumalan on hyväksyttävä se.
This is the first step of sin, which leads away from God. Tämä on ensimmäinen synnin askel, joka johtaa pois Jumalan luota. When man says yes to sin, he tells God that he doesn't have to do what God tells him to do, that he's smart enough on his own. Ja näin ihminen sanoo olevansa tarpeeksi viisas omassa viisaudessaan, eikä hänen tarvitse tehdä niin kuin Jumala käskee. Well, we learn from Genesis what Adam and Eve experienced after they said to God, we will not obey you. Ja tästä ensimmäisen Mooseksen kirjan luvusta ymmärrämme, että ensimmäiset ihmiset sanoivat että Jumalalle, että meidän ei tarvitse totella sinua. We will make our own decision. Teemme omat päätöksemme. And God, in loving care, exiled them from the garden, took them out of the garden. Ja niin Jumala rakkaudessaan vei heidät pois sieltä paratiisista. So we see in that very beginning and what man now says faces is that man is not smarter than God. Ja niinpä tästä huomaamme, että ihminen ei ole Jumalaa viisaampi. Our next belief I want to look at today Seuraava usko, tai minkälaista uskoa is belief that I am good enough on my own. on se, että me luulemme olevamme tarpeeksi hyviä itsessämme. Genesis chapter 4, verse 6 and 7. Ja se on täällä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 4. luvussa. Then the Lord said to Cain, why are you angry? Why is your face downcast? If you do what is right, will you not be accepted? But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you, but you must rule over it. So we see in this that there is two brothers, Cain and Abel. Tässä on 2 veljestä, Kain ja Aabel. Abel kept the flocks. Aabelilla oli karjaa Cain worked the soil. ja Kain viljeli maata. Cain brought the flock to the altar. Ja he toivat alttarille lahjansa. Cain brought fruits of the soil, the works of his hands. Kain toi omien käsiensä tuotteita, maan satoa. Abel, who brought the flock for sacrifice, was accepted by God. Ja Aabel, joka toi uhrieläimen, Jumala hyväksyi sen. Cain, who brought the works of his own hands, did not receive favor from God. Mutta Kain, joka toi omien käsiensä tuotteita, ei tullut Jumala hyväksymäksi. God had told both of them what he expected. Jumala oli sanonut molemmille, mitä hän heiltä odotti. God wanted a sacrifice from Cain and Abel. Jumala halusi molemmilta uhrin. It was to represent the future sacrifice of Jesus Christ. Se oli esikuva Jeesuksen Kristuksen tulevasta uhrista. Cain represents mankind that believes Kain edustaa ihmiskuntaa, that they work hard and do good. joka uskoo kovalla työllänsä saavansa etua. Man can produce something good enough in himself Ihminen voi tuottaa itselleen tarpeeksi hyvää that deserves acceptance by God. ja uskoo, että sen Jumalan tulisi hyväksyä se. God should accept me Jumalan pitäisi hyväksyä minut. because I am more good than bad. Minä olen enemmän hyvä kuin paha. But Romans chapter 3 verse 10 Mutta roomalaisten 3 luvussa jakeessa 10 tells us, as it is written, there is no one righteous, not even one. ei ole yhtään vanhurskasta, ei yhtään ainutta. I think I see this a lot today. Tätä näkyy paljon tänään. Man thinks that he is far advanced than before. Ihminen uskoo olevansa edennyt paljon pidemmälle kuin aikaisemmin. He's earned a right to live his own life, Hän on ansainnut luvan elää omalle elämäänsä. and that God should accept him Ja Jumalan tulisi hyväksyä hänet for what he has done. sen puolesta, mitä hän on tehnyt. The next belief is belief that knowledge will save me. Knowledge? Seuraava usko on sitä, että uskomme tiedon pelastavan meidät. We are smarter than we've ever been before with Olemme more information. fiksumpia kuin koskaan olemme olleet. Meillä on enemmän tietoa. We have more information than we've ever had access to before. Koskaan aikaisemmin emme ole päässeet käsiksi niin paljon tietoon kuin nyt.
But in this, John chapter 5, verse 39, Mutta käännämme sitten Johanneksen 5. lukuun. Ja sieltä jae 39. it says, "You study the scriptures diligently because you think that in them you have eternal life. These are the very scriptures that testify about me, yet you refuse to come to me to have life. So even if man studies the scriptures diligently, Vaikka ihminen tutkisi Raamattua hyvin jatkuvasti, knowledge of the scriptures alone does not save." mutta kirjoitukset itsessään eivät pelasta. The Pharisees were known for great study of the scriptures. Ja fariseukset nimenomaan tutkivat Raamattua. They controlled society He hallitsivat yhteiskuntaa and they wanted Jesus dead. ja he halusivat Jeesuksen kuolevan. But there was one Mutta oli yksi Pharisee who searched the scriptures fariseus, joka tutki kirjoituksia and he did come to Jesus. ja hän tuli Jeesuksen luokse. Nicodemus, a Pharisee, Nikodemus oli fariseus, studied his whole life, tutki koko elämänsä kirjoituksia yet found himself coming by night ja hän tuli kuitenkin yöllä to talk with Jesus. puhumaan Jeesuksen kanssa. John chapter 3. Ja sitten Johanneksen 3. luvusta. Now there was a Pharisee, a man named Nicodemus, who was a member of the Jewish ruling council. He came to Jesus at night and said, "Rabbi, we know that you are a teacher who has come from God. For no one could perform the signs you are doing if God were not with him." Jesus replied, "Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again." "How can someone be born when they are old?" Nicodemus asked. "Surely they cannot enter a second time into their mother's womb and be born." Jesus answered, "Very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit. Flesh gives birth to spirit, but the flesh gives birth to flesh, but the Spirit gives birth to spirit. You should not be surprised at my saying, you must be born again." So Jesus, in this conversation, did Continue, please. not commend him for all the studies of the scriptures that he had done his whole life. Jeesus ei kiitäkään Nikodemusta kaikesta siitä tutkinnasta, Raamatun tutkimisesta, jota hän on tehnyt koko elämänsä. He did not tell Nicodemus, "Great job, Hän ei sano, että hyvin tehty. you've been very successful." Oli todella menestyksekäs tässä. No, he said, "All these years of study and you still do not see." Ja hän sanoi, että kaikki nämä vuodet olet opiskellut ja tutkinut, mutta et edelleenkään näe. So studying the scriptures alone Niinpä kirjoitusten tutkiminen yksin do not always guarantee sight of the kingdom of God. ei aina takaa sitä, että näemme Jumalan valtakuntaa. It is not how much we know of God's scriptures Ei ole kyse siitä, kuinka paljon tiedämme Raamatun kirjoituksista, that allows us to be born again. joka auttaisi meitä uudesti syntymään, It is a personal conversation we have with Jesus vaan henkilökohtainen keskustelu Jeesuksen kanssa. that leads us to new life. Se johtaa uuteen elämään. That night, that conversation Tuona yönä, tuon keskustelun aikana, changed Nicodemus forever. Nikodemus muuttui lopullisesti. How do we know that Nicodemus was changed that night? Mistä me tiedämme, että Nikodemus muuttui sinä yönä? We can see that in the way his life turned out. Me näemme sen siinä, miten hänen elämänsä muuttui, mihin suuntaan se kääntyi. There are two more passages in John 2 muuta kohtaa Johanneksen evankeliumissa that show us the change that took place in Nicodemus's life. osoittavat, millainen muutos tapahtui Nikodemuksen elämässä. When we are born again, Kun me synnymme uudesti, others will see a difference. toiset näkevät muutoksen. We see this when he wants other Pharisees to talk with Jesus face to face. Kun muut fariseukset keskustelivat Jeesuksen kanssa kasvokkain,
Nicodemus hoped that if they would talk to Jesus face to face, they too will believe like he did. Nikodemus toivoi, että muutkin muuttuisivat niin kuin hän oli muuttunut. John chapter 7, Johanneksen evankeliumin 7. luvusta. verse 50 to 52. Jakeet 50-52. Nicodemus, who had gone to Jesus earlier and who was one of their own, that's talking about one of the Pharisees, asked, "Does our law condemn a man without first hearing him to find out what he has been doing?" They replied, the other Pharisees, "Are you from Galilee too? Look into it, and you will find that a prophet does not come out of Galilee." So what we see here is Nicodemus truly has changed Näemme, että Nikodemus on todella muuttunut, because now he is speaking up for Jesus to all his friends. koska hän nyt puhuu Jeesuksen puolesta näille ystävilleen. Nicodemus has taken a risk. Hän ottaa riskin. He's telling the other Pharisees who want to kill Jesus Toiset fariseukset halusivat tappaa Jeesuksen, that they should take a chance to listen to Jesus. mutta heidän tulisi nyt kuunnella Jeesusta. You can see the anger of the other Pharisees. Huomaatte tästä tekstistä toisten fariseusten suuttumuksen. To tell Nicodemus, "What are you from Galilee too?" Ja he sanovat, että sinäkinkö olet Galileasta? When we talk to our friends, our coworkers, Kun me puhumme ystävillemme ja työtovereillemme, sometimes we'll have to take a risk joskus on otettava riski, that people will maybe get mad at us. että ihmiset jopa suuttuvat meille. They may laugh at us. He voivat nauraa meille. But when you truly meet Jesus, you find it's all worth the risk. Mutta kun olet todella tavannut Jeesuksen, kohdannut Jeesuksen, niin huomaat, että se on riskin arvoista. Nicodemus had experienced new joy, Nikodemus oli kokenut aivan uudenlaisen ilon. and he wanted the other Pharisees to experience the same joy. Ja hän halusi, että muutkin fariseukset kokisivat saman ilon. Nicodemus thought, Hän ajatteli, if they would just hear Jesus themselves face to face, jos muutkin fariseukset kuulisivat Jeesusta kasvotusten, they too can find the same joy that I found when I talked to him face to he face. varmasti löytäisivät saman ilon kuin minäkin löysin, kun puhuin hänen kanssaan. Another thing that we see in Nicodemus's life that showed us that there was a transformation in his life Toinen asia, josta huomaamme, että Nikodemuksen elämässä oli tapahtunut muutos, can be found in John chapter 19. löytyy Johanneksen evankeliumin 19. luvusta. This is scene where he prepared the dead body of Jesus for the grave, Tässä Nikodemus valmistelee Jeesuksen kuollutta ruumista haudattavaksi, and placed him in a tomb. jotta hänet laitettaisiin hautaan. Verse 38. 38 jae. Later, Joseph of Arimathea asked Pilate for the body of Jesus. This is after the crucifixion of Jesus. Tämä siis tapahtuu Jeesuksen ristiinnaulitsemisen jälkeen. Now, Joseph was a disciple of Jesus, but secretly because he feared the Jewish leaders. With Pilate's permission, he came and took the body away. He was accompanied by Nicodemus, the man who earlier had visited Jesus at night. Nicodemus brought mixture of myrrh and aloes, about 75 pounds. Taking Jesus' body, the two of them wrapped it with the spices and strips of linen. This was in accordance with Jewish burial customs. At the place where Jesus was crucified, there was a garden, and in the garden, a new tomb, in which no one had ever been laid. Because it was the Jewish day of preparation, and since the tomb was nearby, they laid Jesus there. The Pharisees had all their eyes on Jesus. Fariseukset katsoivat Jeesusta, näkivät Jeesuksen. They watched the body of Jesus die on the cross. He näkivät Jeesuksen ristillä. All eyes were on the body that day, Meidän silmämme ovat nyt kiinnittyneitä siihen sinä päivänä. all eyes were on the
tomb for 3 days. Ja Jeesus oli haudassa 3 päivää. The Pharisees wanted to make sure that they killed Jesus Fariseukset halusivat varmistua siitä, että Jeesus surmataan and that he stayed dead. ja että hän pysyy kuolleena. So for Nicodemus to take a step to prepare the body of Jesus, Kun Nikodemus meni valmistelemaan Jeesuksen ruumista hautaamista varten, for Nicodemus to take care of the dead body of Jesus and place him in a tomb, Jeesuksen kuolleen ruumiin valmisteleminen ja vieminen hautaan Nikodemukselle, he had to do all of that in full sight of all the Pharisees that he worked with. hänen oli tehtävä tämä kaikki fariseusten nähden, niiden nähden, joiden kanssa hän teki työtä. There was no turning back from this decision that Nicodemus made. Hän ei voinut enää perääntyä tekemästään päätöksestä. Nicodemus found new life, Nikodemus löysi uuden elämän, and for him it didn't matter what the other Pharisees ever thought of him again. ja hän ei enää ajatellut sitä, mitä muut fariseukset hänestä ajattelisivat. This decision that he made to bury the body of Jesus Nikodemuksen päätös haudata Jeesuksen ruumis, would forever, he would be rejected by all the other Pharisees. tarkoitti sitä, että toiset fariseukset hylkäisivät hänet. He would no longer be accepted in their presence. Häntä ei enää hyväksyttäisi heidän joukkoonsa. He would be totally separated. Hänet erotettaisiin kokonaan. What will we do when we truly know Jesus Christ as Savior? Mitä me teemme, kun tunnemme Jeesuksen Kristuksen todellisena pelastajanamme? When we are born again, Kun me synnymme uudesti, when we walk in new life, astumme uuteen elämään, we will not worry about the people around us and their ridicule. emme enää välitä siitä, että meidän ympärillemme olevat ehkä nauravat meille. What we will worry about Me huolehdimme siitä. is that the people around us do not know Jesus themselves. Olemme huolissamme siitä, että ympärillämme olevat eivät tunne Jeesusta itse. If we know the experience of new life in Jesus Christ, Jos olemme kokeneet uuden elämän Jeesuksessa Kristuksessa, then we will spend the rest of our life making sure everybody else knows and has a chance to know. me käytämme loppuelämämme siihen, että jokaisella muullakin ihmisellä on mahdollisuus tuntea hänet. Some people may get mad at us. Jotkut ehkä suuttuvat meille. Some people may laugh at us, Jotkut nauravat, but it doesn't matter. mutta sillä ei ole väliä. What matters is we give them a chance to talk to Jesus face to face. Väliä on sillä, että me annamme heille mahdollisuuden puhua Jeesuksen kanssa kasvokkain. So that they have the opportunity to know that Jesus died for them as well. Että heillä on mahdollisuus tuntea ja tietää, että Jeesus kuoli myös heidän puolestaan. Today I want to make sure that each one of us here knows that if you're born again, you have new life. Ja tänään on tärkeää meidän tietää jokaisen meistä, että jos olemme tulleet uudesti syntyneet, niin meillä on uusi elämä. If you walk in new life, let us go forth to our community Ja uudessa elämässämme, jos siinä vaellamme, niin menkäämme yhteisöömme. and make sure we tell everyone that this same Jesus loves them too. Ja varmistukaamme siitä, että jokainen tietää, että sama Jeesus rakastaa myös heitä. Let's pray. Rukoillaan. Dear Heavenly Father, Taivaallinen Isämme, we love you with all our heart. me rakastamme sinua koko sydämestämme. We thank you that Kiitämme siitä, when we realize that we have nothing to offer you, että vaikka meillä ei ole mitään tarjottavana sinulle, that's exactly where you want us to be. haluat, että me olemme juuri tässä asemassa. When we realize we are not enough, Ja kun tajuamme, että me emme riitä, we find that Jesus Christ paid it all. me tajuamme, että Jeesus Kristus maksoi kaiken. In Jesus Christ, we have new life. Ja Jeesuksessa Kristuksessa meillä on uusi elämä. In ourselves, we have nothing. Itsessämme meillä ei ole mitään. Thank you, God, that while we were still sinners, Ja kun me olimme vielä syntisiä, Jesus Christ came to die for us, Jeesus Kristus tuli kuollakseen puolestamme, to give us new life. antaakseen uuden elämän. Dear God, give us all in this room Jeesus rakas, anna kaikille meille tässä huoneessa olijoille the courage, rohkeus,
the boldness ja päättäväisyys to go and tell everyone mennä kertomaan kaikille, that Jesus Christ died for them too. että Jeesus Kristus kuoli myös heidän puolestaan. As we walk with you, Ja kun vaellamme sinun kanssasi, may the joy that we have olkoon se ilo, joka meillä on, fill every part of us. kaikissa osissamme. And with joy, Ja iloiten to make a difference in this world. teemme muutoksia tässä maailmassa, Because you're the only difference koska sinä olet ainoa muutoksen tekijä, that can change the world that we're in. joka voi todella muuttaa maailman, jossa olemme. In Jesus' name, Jeesuksen nimessä. amen. Amen.